Mä olen Katri Kanninen, kognitiivis-analyyttinen kouluttaja, psykoterapeutti, työskentelen Espoossa Shortumissa. Mä olen tosi iloinen, että me ollaan päästy meidän lyhytterapeuttisella työotteella mukaan tähän aivan erilaiseen, uudenlaiseen, innovatiiviseen projektiin, missä mennään ilman lääkärin lähetteitä. Meidät pyydettiin varmaan mukaan, mä uskon sen takia, että me edellisvuonna julkaistiin kirja Lyhytterapeuttinen työote, jossa pyrittiin kovin maalaisjärkisesti avaamaan tällaista lyhytterapeuttista valmennuksellista työotetta. Mä kerron pikkusen tästä meidän tavasta lähestyä toisena tällaisena vaihtoehtoisena lyhytterapian muotona. CAThan on tällainen ensimmäisen aallon integratiivinen työskentelymuoto, jossa on monta eri puolta. Yksi puoli tästä on kognitiivista, eli ihan tätä peruskamaa. Meillä on ajatuksia, meillä on tunteita, toimintaa, kaikkea tätä tarkastellaan, mitä meidän mieli tuottaa. Ja toiseksi tämä analyyttinen, nykyään me voitaisiin määritellä enemmänkin, että on relationaalinen. Eli kaikki tämä, että ihmissuhteet, missä me ollaan muovauduttu, minkälaisissa suhteissa me ollaan ja miten me suhtaudutaan itseen, miten me suhtaudutaan koulunkäyntiin, työhömme. Kaikki nämä on suhtautumisen tapoja ja suhteita, joita me tarkastellaan. Ja tietysti systeeminen, jossa katsotaan ihmistä monessa eri kontekstissa ja erilaisissa ihmissuhteissa ja suhteessa erilaisiin organisaatioihin. Katton alkujaankin aika rajallinen, eli siellä on tällainen dynaaminen ymmärrys siitä, että mitä lyhyessä työskentelyssä olisi hyvä tapahtua. Kolme asiaa, josta syntyy tällainen kattilaisen lyhyen työskentelyprosessin punainen lanka. No ensinnäkin tietysti asiakaslähtöisyys. Aina me ollaan, ei ole mitään shabluunaa, mitä näin vaan toteutetaan, vaan aina kaikki meidän työskentely räätälöidään just tämän asiakkaan, just tämän opiskelijan nykyhetken tarpeiden ja tavoitteiden ja mahdollisuuksien ja tietysti sen käytettävissä olevan ajan mukaan. Ja toiseksi suunnitelmallisuus. Ei silti olla vaan niin, että kerrasta toiseen kuunnellaan, että mitähän uutta tulee, vaan työskennellään sillä tavalla, että yritetään tehdä sellainen tapausjäsennys ja sen perusteella tehdään sit yhteiset realistiset tavoitteet. Ja näitä kohti sitten mennään. Ja niin kuin Marjaana tuossa avasi jo alussa, niin työskentelyssä on selkeä rakenne. On alku, keskikohta ja päätösvaihe. Ja tämä on perjuurin kattilaista työskentelyä. Muutama motto, mikä kuvaa hyvin tätä kattilaista työskentelyä. Vaikka tehdään lyhyesti, se ei tarkoita, että tämä on pinnallista. Asiakas tulee yleensä, sanotaan nyt, että tällä opiskelijalla, hän ei enää käy siellä koulussa. Hän lintsaa. Sanotaan, että tämä on ilmiongelma. Tämä on se, mikä näyttäytyy kaikille ympäristössä oleville. Me lähdetään kuitenkin katsomaan, että onko siellä taustalla jotain muuta. Jotain asioita ei oikeastaan synnyttää ja ylläpitää tätä ilmiongelmaa, joka voisi nyt vaikka olla lintsaaminen. En pysty menemään kouluun, koska ahdistaa. Me ruvetaan katsoa, minkälaisia juttuja siellä taustalla on, jotka on vaikuttamassa ja ylläpitämässä tällaista ahdistusta ja siihen liittyvää välttelyreagointia. Ja työskentely on tehokkaimmillaan sitä, että pystytään näkemään, mitä ne oireet nyt sitten on ja miten ne liittyy niihin ongelmiin ja miten ne näyttäytyy tämän asiakkaan elämänhistorian valossa. Ja pyritään auttamaan asiakkaita löytämään sellainen uudenlainen ja häntä palveleva, hänen tarpeitaan nykytilannetta palveleva tapa toimia. Yleensä sellainen pelkkä järjen tasolla työskentely ei riitä siihen, että muutosta syntyy. Pelkät oivallukset ei auta, vaan yleensä siihen tarvitaan vähän enemmän ankkurointia, sellaista todellista kokemuksellista puolta myöskin. Toinen motto on, että me ei suinkaan rynnitä muutokseen tai mennä menetelmä edellä, vaan tämä muutos syntyy aina siitä, että me ensin pyritään ymmärtämään, mistä on kyse. Vaikka yhteiskunnassa on hirveän kovia suorituspaineita meille kaikille ammattilaisillekin, niin tämä ei yleensä auta silloin. Tulee vaan turhaa ryntäilyä ja rynnimistä sinne tänne. Eli miten tätä voisi nyt kuvata, tämä opiskelijavalmennus?
on aktiivista ja fokusoivaa. Korostuu erityisesti tällainen neuvotteleva yhteistyösuhde. Tehdään yhdessä, ymmärretään yhdessä, me ollaan inhimillisesti tasaveroisia, vaikka me nyt ollaankin eri asemassa. Aina tietysti, kun työskennellään lyhyesti, niin ne olemassa olevat resurssit ja voimavarat ja niiden tunnistaminen on aivan keskeistä. Ja sitten pyritään, kun ollaan ensin ymmärretty, että mistä on oikein kyse, niin yrittää löytää, että mikä just nyt sulle voisi olla sellaista toimivaa, uudenlaista tapaa tehdä asioita tai suhtautua asioihin. Tämä edellyttää kuitenkin myös valmentajalta sitä, että on sellainen toiveikas ihminen, että uskoo siihen, että ihminen voi toipua ja oppia ja luoda uutta. Tietysti hyvin realistisesti. Joihinkin asiat, kun asiat eivät ole fiksattavissa lyhyellä työskentelyllä. Kannustetaan tietysti opiskelijoita vahvistaa näitä arkielämän verkostoja. Yksinäisyys on yksi pahimmista asioista. Keskitytään siihen, mikä on mahdollista ja olennaista. Ja hyväksytään se, että usein aivan täysin valmista ei tule. Tämä ei ole korkeakoulu tai ammattikoulu, josta valmistutaan, vaan usein me päästään yksi tai kaksi askelta eteenpäin. Se, mikä on kuitenkin jännittävää, tämä meidän työskentelyote, ei tarkoita sitä, että se on vain helpommille tapauksille. Kattilaista työskentelymenetelmää on käytetty myös hyvin paljon niin sanotusti epävakaille, eli tällaisille hyvin reagoiville, impulsseville, päihteitä käyttäville, itseään vahingoittaville nuorille. Ja keskimäärin on huomattu, että Australiassa he saavat varsin onnistuneen lopputuloksen jo kuudella kerralla keskimäärin asiakkaat, nämä nuoret, käyttää vaan sen verran. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että kun ollaan löydetty se, että mikä on ongelma, niin kuitenkin pyritään päästään yhteyteen sen puolien kanssa, jota meillä itse kullakin on, jotka voi olla varsin toimivia. Pyritään löytää tätä puolta, joka vielä kasvattaisi sitä omaa toimijuutta ja että miten mä pystyn elämässäni kuitenkin ottamaan asioita omiin käsiin. Tässä lähdetään siihen, että yhdessä pyritään tätä ymmärrystä jakamaan, kasvattamaan ja avaamaan sitä, että miten tietynlaiset tavat suojautua, kuten esimerkiksi välttäminen, en mene kouluun. Että mitä se oikeastaan sillä hetkellä palvelee, mihinkä se johtaa lyhyellä tähtäimellä ja mihinkä pitkällä tähtäimellä. Eli tämä hyvä tavausjäsennyksen löytäminen on aina se ykkönen. Ei ole pelkästään kuvaileva, ei pelkästään oireisiin keskittyvä, vaan yltää sinne pikkasen syvemmälle. Ja tämä tehdään ei mitenkään tuolta kauhean ylhäältä käsin tai hienosti tai ammattilaisesti, hyvin arkijärkisesti sanotuksilla tavoilla, jotka vastaa sen asiakkaan kokemusmaailmaa. Meillä voi olla valtavasti tietoa. Asiakkaat, opiskelijat, ihmiset, kaikki meitähän on erilaisia. Osa puhuu valtavasti, osa puhuu hyvin niukasti. Ja tämän tapausjäsennyksen avulla me pyritään löytämään sellainen yhteinen työkenttä. Ja tämä auttaa myös meitä ammattilaisina ymmärtämään, löytämään sen jutun, että mistä on oikein kyse, että mitä voidaan lähteä tekemään. Ja tämä on hirveän olennainen siinä, että me löydetään sellainen empaattinen ja hyvä yhteistyön pohja. Ja me toivotaan, että tämä virittää sitten asiakkaan omaa itsehavainnointia, koska jos opiskelija itse pystyy katsomaan sitä toimintaansa, on vaikea lähteä liikkeelle muuttamaan. Mitä muuttaisi? Kun me toimitaan, me pyritään aina toimimaan asiakkaan lähikehityksen vyöhykkeellä. Tämä on yksi mun melkein sellaisia lempparikäsitteitä. Me aina pyritään tavoittamaan sitä, että mikä just nyt olisi tämän asiakkaan tavoitettavissa ja ymmärrettävissä. Ja minkä asioiden suhteen. Että tämä oivalluskyky voi olla hyvinkin erilaista tiettyjen asioiden suhteen. Ja tässähän se on aika tärkeää ymmärtää, että miten ihminen näkee sen oman toimintansa, vaikkapa välttelemiskäyttäytymisen tai impulsiivisuuden tai kapinallisuuden, että miten hän itse tavoittaa sitä, että mistä on oikein kyse. Ja me pyritään, mä toistan itseäni, mutta tämä on niin olennaista tässä meidän työtavassa, että me pyritään löytämään sellainen yhteinen fokus ja yhteinen tavoitteen asettelu, että mitään, mikä ei
tätä opiskelijaa kiinnosta tai missä hän haluaa tavoittaa muutosta, niin siinähän ei tietenkään voida tavoittaa mitään muutosta. Motivoituminen on tärkeää ja sen pitää olla just kohdillaan. Se ei voi olla mitään liian lässy helppoa ja se ei voi myös olla mitään liian abstraktia tai mitään liian mahdotonta, voimavarat mukaan lukien. Yleensä tämä muutosprosessi etenee 3 eri vaiheessa. Alkuun ikään kuin pyritään jotenkin uudelleen jäsentelemään sitä, että mistä on kyse, mikä täällä ilmiömmellan takana oikein on, mikä ylläpitää toimintaa. Mä tuon tämän pian esimerkin. Sen jälkeen annetaan yleensä sellaisia kotitehtäviä, missä lähdetään havaitsemaan sitä omaa toimintatapoja, näitä hankalia juttuja siellä arjessa ja tunnistamaan niitä ja käydään läpi. Tämä kaikki kuuluu siihen starttivaiheeseen ja sitten siinä tsemppivaiheessa siirrytään ikään kuin tähän, että pyritään löytämään uusia toimintatapoja ja harjoittelemaan niiden sujuvuutta siinä arjessa. Tyypillisesti me toimitaan tällaisen karttatyöskentelyn mäppäyksien kanssa. Ja tässä on nyt esimerkki siitä, että vaikka että tulisi opiskelija, joka on niin ahdistunut, että ei voi mennä kouluun. Et se, mikä näyttäytyy ulospäin, on turhautuneille opettajille ja vanhemmille, on lintsaaminen. Ja voi olla, että se hänen kokemuksensa on, kun hän menee sinne kouluun ja raahautuu opintoihin, on, että hän jotenkin riittämätön ja surkea ja luuseri. Et siellä vähintäänkin omassa mielessä on jokin puoli, joka arvostelee ja on kriittinen. Ja me pyritään havainnoimaan, että auttamaan asiakasta kuuntelemaan, että missä kaikkialla tällainen vastavuoroinen asetelma näyttäytyy. Onko se siellä, että mä itse suhtaudun itseeni tosi kriittisesti ja vaatii, mun pitäisi aina pystyä parempaan. Tai onko se niin, että siellä on sellaisia kokemuksia, että mä koen, että opettaja suhtautuu muhun tosi ankarasti ja arvostelevasti. Onko niin, että mä koen ne opiskelukaverit tosi tympeiksi arvosteleviksi, että missä kaikkialla tämä oikein näyttäytyy. Sitten tuossa näette, että tuossa menee tuolle vasemmalle tuollainen nuoli, missä lukee välttelee. Siitä me ruvetaan etsimään ikään kuin sellaisia tyypillisiä näitä hankalia suojaamistrategioita, millä ihminen pyrkii pääsemään tästä epämiellyttävästä kokemuksellisesta tunnepaikasta pois, tästä surkea luuseri. Ja sitten tuolla pilvessä on piirrettynä turvassa, että lyhyellä tähtäimellä tämä välttely auttaa. Jos mä en mene kouluun, niin mulla on just silloin hyvä fiilis. Mä oon turvassa. Mutta pidemmällä tähtäimellä tämä yleensä lisää kuitenkin sitä arvostelua vielä enemmän itteeni. Ja moitin itseäni siitä, että nytkin tuli välteltyä taas tätä juttua. Ja mä oon vaan looser ja musta ei ole mihinkään. Ja yleensä näin pyritään sitten löytämään siellä oikealla puolella vaihtoehtoisia parempia toimintatapoja, mitkä auttaisi sen välttelyn vähenemisessä. Mariana tuossa alkuun jo esitti nämä eri vaiheet ja miten tämä kattilainen työskentely tähän sijoittuu on, että tämä starttivaihe päättyy sellaiseen yhdessä luotuun tapausjäsennykseen, mikä voi olla tuollainen kartta, tuollainen mäppäys. Tai se voi olla jonkunlainen yhteinen sanallinen kuvaus vaikka siitä, että ollaan nyt ymmärretty, kun ollaan tässä puhuttu, että sua joskus ahdistaa niin paljon, että lintsaat jäät kotiin. Ja se, mitä sä yritätkin välttää, on joutumassa tähän kokemukseen siitä, että olen looseri, musta ei ole mikään. Ja niin poispäin. Ja sitten lopussa tehdään tämä päätösvaiheen jälkeen tällainen loppuyhteenveto, joka yleensä on jonkinnäköinen kirjallinen kuvaus siitä. Hyvin arkijärkinen ja selkokielinen. Ja tämä tapausjäsennys, sen osana tämä GASSI on todella tärkeä väline, josta Lasse tulee vielä kertomaan ilmeisesti myöhemmin lisää, jossa pyritään ne yhteiset tavoitteet kirjaamaan ylös hyvinkin selkeästi, mitattavaan ymmärrettävään muotoon, minkälaista muutosta ollaan odottamassa. No, mitä parhaimmillaan sitten tällainen lyhytterapeuttinen työvalmennus voisi tuottaa opiskelijan elämään? Toivon mukaan sitä, että löytyy uudenlaisia suhtautumistapoja just omaan itseen, omaan opintoihin, omaan tekemiseen, jotka vois hyödyttää ei pelkästään nyt niiden opintojen kanssa, myös pidemmällä tähtäimellä. Erilaista tapaa suhtautua, ei niin ankarasti,
ei niin vältellen, miten mä voisin suhtautua itseeni ja tuotoksiini. Ja lisää ymmärrystä siitä, että miten mä voisin ymmärtää tätä omaa toimintaa ja toisen toimintaa ja yleensä vuorovaikutussuhteita suhteissa. Suurin osa ongelmista jollain tavalla liittyy ihmisten tapaan tai haasteisiin olla vuorovaikutussuhteessa. Toivon mukaan parempaa tietoisuutta omista vahvuuksista, voimavaroista ja sudenkuopista. Joustavampia keinoja käsitellä omia hankalia tunteita ja selviytyä näissä hankalissa tilanteissa. Ja tällaista rauhallisempaa, reflektiivisempää, pohdiskelevampaa ja myönteisempää tapaa suhtautua omaan itseen. Tyypillisesti asiakkaat voi sanoa, että no mä haluaisin olla vähän lempeämpi itseäni kohtaan, edes nyt vähän kiltimpi. Ja olennaisena osana myös sitä, että taitoja siihen, että huomioida, koska tarvitsen apua ja koska mä haen sitä ja mistä. Ja vuoden vaihteessa alkaa tällainen koulutus ja meidän viitekehyksestä se näyttää tältä. Nämä koulutuspäivät, lähipäivät on lyhyitä luentoja, niihin valmistaudutaan etukäteen meidän kirjan ja muun kirjallisen materiaalin avulla, jota me annetaan. Siellä harjoitellaan ihan yksinkertaisesti, simuloidaan näitä tilanteita, minkälaisia ne on. Hyvin käytännöllistä harjoittelua. Ja lähtökohdiltaan tämä on sellaista yhdessä kehittelyä, että mietitään, että miten nyt tällaiset käsitteet ja tällainen työote soveltuisi just näihin teidän opiskelijoiden kanssa käytettäväksi. Me ollaan ratkeslaisen porukan kanssa liittouduttu ja lyöty viisaat päämme yhteen, ja kaksi koulutuspäivistä tulee olemaan yhteistä. Ja tämä päivä kakkonen on just tätä, että miten opiskelijavalmennusta hyödynnetään just tässä ikävaiheessa, se 16-29, mikä on tässä ikävaiheessa tyypillistä. Nuoruuden erityishaasteita ja minkälaisia haasteita se tuo myös siihen työskentelysuhteisiin. Kolmas päivä on tämän kattilaisen opiskelijavalmennuksen keskeiset käsitteet, tutkimus ja työmenetelmät. Ja kaikkea tätä pyritään käymään läpi, mitä mä nyt teille jo avasin tässä. Menetelmällisesti vaikkapa sellaista aktiivista kuuntelua kynä kädessä, missä lähdetään harjoittelemaan sitä, että miten yhdessä asiakkaan kanssa ihan visuaalisesti jäsennetään sitä ongelmaa. Ja toisena päivänä, mikä on sitä varsinaista kattilaista, eli neljättä päivää, mennään vielä syvemmälle siihen starttivaiheen tehtäviin ja katsotaan sitä gassia osana tätä tapausjäsentelyä ja harjoitellaan vielä enemmän niitä kartan rakentamisen perusteita. Ja sitten siirrytään tähän tsemppivaiheeseen eli keskivaiheeseen ja opiskellaan sitä, että minkälaiset periaatteet ja lähestymistavat, työskentelymenetelmät toimii parhaiten tässä vaiheessa. Lyhytterapeuttinen työskentelymenetelmä kattilaisittain on tutkimukseen perustuvaa, evidence-based, jossa käytetään sellaisia menetelmiä ja lähestymistapoja, mitkä on terapiatutkimuksessa todettu tehokkaiksi. Ja näistä me tullaan kaikesta keskustelemaan enemmän, miten auttaa havainnointia, miten siirtää niitä yhteisiä oivalluksia sinne arkeen, mitä tämä tarkoittaa, miten autetaan nuorta vahvistamaan sosiaalisia verkostoja, mitä se taiteharjoittelu on, minkälaisia erilaisilla opiskelijalla voisi olla ne konkreettiset taitovajeet ja minkä tyyppisiä harjoituksia ja kotitehtäviä näiden ympärille rakennetaan. Ja jälleen kerran viisaat päämme, kun löymme yhteen, niin seitsemäs päivä on verkostopalaverin shabluunan läpikäymistä ja harjoittelua. Meidän lyhytterapeuttinen työskentelyotteen koulutus rupeaman viimeinen lähijaksopäivä keskittyy yhteistyösuhteeseen
valmennuksen päättämiseen ja sen osana oleviin seurantoihin. Ja monesti tätä yhteistyösuhteetta pidetään itsestään selvänä. Me ei pidetä. Me oikeasti harjoitellaan ja mietitään, että miten luoda hyvä yhteistyösuhde ja yhteys, minkälaisia tunteita myös itsessä herää ja miten näitä voi hyödyntää osana sitä valmennusprosessia. Kattilaisittain meillä on myös dynaaminen peruste ja tämä tarkoittaa sitä, että joka ikisellä tällaisella muutosinterventioprosessin eri vaiheella myös tällä valmennuksella on oma tehtävänsä ja lopettamisella on aivan omat tehtävänsä ja siihen liittyy hyvä lopettaminen. Ja niihin lopettamiseen, kun tärkeä ihmissuhde, kannustava, ihana ihmissuhde loppuu, siihen liittyy reagointia. Ja käydään läpi, että mikä on tyypillistä ja miten niihin suhtautuu ja miten niitä, minen kanssa ollaan. No niin, ja tästä on nyt otsikko kadonnut ja sen pitäisi olla työnohjaus. Ja tämä työnohjaus on hyvin samalla otteella tapahtuvaa, eli kytkeytyy suoraan. Me käytetään sellaista sanaa kuin koulutuksellinen työnohjaus. Se kytkeytyy suoraan näihin koulutussisältöihin. Se on käytännönläheistä. Siellä katsotaan ihan arkijärkisesti, että mitä on tapahtumassa niissä valmennusprosesseissa, minkälaisia ilmiöitä sieltä nousee, minkälaisia haasteita ja mietitään niin teoreettisesti kuin käytännönläheisesti, että miten tässä kannattaisi toimia. Ja näiden tarkoitus on tietysti teitä, jotka haluatte tulla mukaan näihin valmentajiksi, tukea teidän oppimista, teidän ammattitaitoa, teidän työniloa, teidän hyvinvointia. Tämä paikka tarjoaa sellaisen mahdollisuuden ottaa se helikopteriperspektiivi, eli katsoa sitä, mitä tapahtuu pikkusen kauempaa, mikä on se yksi kaikista keskeisin asia, mitä me toivotaan, että myös siellä valmennuksessa tapahtuu. Tervetuloa meidän lyhytterapeuttisen työskentelyotteen koulutukseen.